Magneetokopista, mitä saa netistä tilattua useilta niin eri yrityksiltä. Ja mäkin olen haaveillut samaa, mutta sitten mä katson, että nehän maksaa äkkiä 60 kaikilla herkuilla. Niin mä otin tämmöisen projektin, eli koulun 3D-printerillä. Ei ole varmastikaan tietenkään samaa luokkaa. Ammattilaiset käyttää niissä tilaustöissä, eli laatu on varmasti ihan eri tasoa niiden kanssa ja hinta selittääkin, mutta mulle mä toistaiseksi maksanut 0 euroa ja tässä on tämä ulkokuori, otin mallin netistä ja lisäsin tekstin, eli tää oli tosi kiireellä tehty, mä vaan löin tekstin tohon ja valittiväriä oli siinä, eli jos tää toimii, niin sä otat ihan useamman ja sitten tänne tietenkin tänne sisäpuolelle, eli silloin tässä olisi se pleksi. Ja mä haluan vaan nähdä, ja tietenkin voi olla hajoa-asennuksesta tai jotakin. Voi olla, että ei. Tai ei tarkoita, että heti on semmoinen, että no ei kannata ostaa tilaustöitä, mutta mä haluan nähdä, että onko tällaista mahdollisuutta toimia. Se kestää 2-3 astetta, en ole ihan varma. Mutta niin sitten mä koen tämän projektin voitoksi. Mutta tällä hetkellä tätä pitäisi hioa vähän, ja sitten tuo pleksi laittaa tietenkin. Ja se mallailla, leikata ja mallailla, ja sitten maalata tämä teksti mustaksi vielä. Ja